Hei ja tervetuloa tämän Pilates-videon pariin. Videossa tehdään nopea treeni, jossa käydään suurimmat lihasryhmät läpi ja saat takuulla hyvin hienpintaan. Teethän harjoituksen vain terveenä. Jos tunnet epämiellyttävää oloa tai kipua, niin lopeta liikkeen ja treenin tekeminen heti. Tarvikkeiksi tarvitset pilatesmaton, pilateslaudan, vastuskuminauhat sekä jonkin pehmusteen. No niin, eli voidaan aloittaa sillä, että lähdetään etsimään vähän liikettä sinne ylävartaloon. Eli irrota kahvat toisistaan, lähdet työntämään ensin vasen, sitten oikea, vuorotellen. Lantio ja jalat pysyy paikallaan. Työnnät käsiä niin eteen kun saat. Ja samalla itse kumarrut eteen. Sitten voit yhdistää liikkuvat osat ja lähdet työntämään molempia käsiä eteenpäin. Tunne venytys selässä ja olkapäissä. Sitten seuraavaksi nousta ylös. Ja tullaan seisomaan laudalle niin, että toinen jalka on maassa ja toinen liikkuu taaksepäin. Aloita pienellä liikkeellä ensin. Ja sitten kun tuntuu paremmalta, ala viemään jalkaa enemmän taakse. Ja samalla pyri itse kohti askelkyykkyä, jos tuntuu hyvältä. Tärkeää on pitää koko ajan katse kohti seinää suoraan samaa kohtaa, jotta leuka pysyy ylhäällä ja tasapaino hyvänä. Sitten sama homma, pienet ravistukset ja jalka vaihtuu. Vasen jalka lähtee viemään taaksepäin. Ja taas sama homma, että pyrit kohti sitä askelkyykkyä.
Ja noin, sitten pienet ravistukset päällä. Seuraavaksi voit laittaa pehmusteen sinne lattialle. Sitten mennään aloitusasentoon, jossa polvet ja lantio ja kämmenet ja olkapäät on samassa linjassa. Vedetään vatsaa ja napaa sisään. Hyvä keskivartalon tuki. Ja sieltä lähdetään vetämään eteenpäin ja palautus samaan asentoon. Keskivartalo pysyy koko ajan tiukkana ja tekee työtä. Noin. Sitten avataan sieltä ja otetaan kahvoista kiinni. Ja saadaan sinne ylävartaloon liikkuvuutta, kun lähdetään viemään käsiä edestakaisin. Keskivartalo pysyy koko ajan tiukkana. Kädet tekee töitä. Noin. Tämän jälkeen yhdistetään taas liikkuvat osat tullaan seisomaan ja lähdetään alaspäin katsovaan koiraan. Tästä sitten hallitusti liuutetaan ylös ja alas. Tämän kuuluisi tuntua siellä keskivartalossa. Keskivartalo on erityisesti se, joka tekee töitä ja palautusta. Noin. Sitten voidaan laskea kahvat alas. Otetaan vastuskuminauhat käyttöön. Otetaan sieltä ensin yksi vastuskuminauha. Mennään seisomaan laudan keskiosaa. Otetaan sieltä vastuskuminauha. Ja lähdetään tekemään olkapäitä. Eli tehdään nostoa, kädet suoraan. Tämän pitäisi hyvin nopeasti lähteä tuntumaan siellä olkapäissä. Saadaan sinne kunnon pumppi päälle.
Yes. Sitten voidaankin lähteä sieltä seuraavaksi tekemään ojentajaa. Otetaan kiinni vastuskuminauhan tuosta osasta. Kumarretaan eteen ja laitetaan 90 asteen kulmaan käsi. Ja lähdetään sieltä nostamaan suoraan taaksepäin. Sama homma toistuu toisella puolella. Tehdään 10 per puoli. 90 astetta. Ja siitä suoraan taaksepäin. Sitten voidaan yhdistää myös toinen vastuskuminauha. Ja otetaan sieltä molemmista samanaikaisesti kiinni. Ja lähdetään tekemään hauiskääntöä. Hauiskäännön jälkeen sieltä käsi suoraksi ja toinen käsi suoraksi. Palautetaan takaisin. Hauiskääntö, toinen käsi, palautetaan. Yes. Hauiskääntöä ja sieltä pysty punnerusta. Yes. Sitten seuraavaksi lähdetään tekemään selkäliikkeitä. Otetaan taas samasta kohtaa vastuskuminauhasta kiinni kun ojentajissa. Tullaan taas vähän eteenpäin. Jätetään toinen jalka laudalle ja jätetään toinen pois. Sieltä sitten lähdetään tekemään sellaista liikettä, että me tunnetaan, miten ne lavat siellä menee yhteen. Sä voit tehdä molemmilla käsillä samaan aikaan. Tunnet sen oikean rutistuksen siellä lopussa, kun lavat käy yhdessä. Noin. Sama toistuu, puoli vaihtuu. Noin. Sitten voidaan loppuun tehdä vielä yhden kerran olkapäitä, eli sama kuin alussa. Molemmilla käsillä kiinni vastuskuminauhasta ja lähdetään sieltä nostamaan.
voidaan vastuskuminauhat irrotella. Tullaan tekemään vielä keskivartaloliikettä. Pehmusten noin 20 senttiä siitä alustasta, pilatesmatosta. Ja otetaan kahvoista kiinni. Ja lähdetään siitä tulemaan lankkuasentoon. Siellä pieni pito. Ja uudestaan. Noin. Sitten voidaankin tulla siihen moton viereen ja lähdetään seuraavaksi tekemään kylkiä. Otetaan pehmuste, laitetaan maahan, laitetaan käsi 90, kyynärpää ja polvi on samassa linjassa ja tullaan kylkilankkuun. Ja kylkilankussa toinen jalka lähtee nousemaan. Yritetään pitää keskivartalo niin tiukkana kuin mahdollista. Ja sitten tehdään sama toiselle puolelle, eli 90 käsi. Ja mukava tiukka paketti siellä. Ja toinen jalka nousee. Noin. Hei, kiitos kun treenasit mun kanssa ja nähdään seuraavassa videossa.